Muusikkojen liiton vaalitavoitteita osa 5. Kehitetään itsensä työllistäjien ja freelancerien työttömyysturvaa. Työttömyysturvalainsäädännön tulkinnanvaraisuuden vuoksi luovien alojen palkansaajat jätetään usein turvaverkkojen ulkopuolelle. Lisäksi työttömyysturvan suojaosan poistaminen on tehnyt lyhyiden työjaksojen ja keikkatyön vastaanottamisesta monesti kannattamatonta. Keinoja 1. Omassa työssä työllistymisen kategoria on poistettava työttömyysturvalaista. 2. Perustetaan luovan alan tekijöiden toimeentulon ministeriöiden rajat ylittävä neuvottelukunta, jonka tehtävänä on varmistaa, että luovan alan työn erityispiirteet huomioidaan työttömyysturvajärjestelmässä. 3. Palautetaan se työttömyysturvan suojaosa.